Jo ennen kuin minä valmistin sinut äidin kohdussa, minä sinut tunsin. Ja ennen kuin sinä äidistä synnyit, minä sinut pyhitin, minä asetin sinut kansojen profeetaksi. Oi Herra, Herra, katso, en minä kykene puhumaan, sillä minä olen nuori. Älä sano, minä olen nuori. Minä ikinä minä sinut lähetän ja puhun kaikki, mitä minä käsken sinun puhua. Älä pelkää heitä, sillä minä olen sinun kanssasi ja pelastan sinut. Ja Herra ojensi kätensä ja kosketti minun suutani ja sanoi: Katso, minä panen sanani sinun suusi. Katso, minä asetan sinut tänä päivänä yli kansojen ja valtakuntaan, repimään maasi ja hajottamaan, hävittämään ja kukistamaan, rakentamaan ja istuttamaan. Oi Herra, minä en ole puhetaitoinen mies, en ole ollut ennen enkä senkään jälkeen. Kun sinä puhuit palvelijallesi, sillä minulla on hidas puhe ja kankea kieli. Ja Herra sanoi minulle: Kuka on antanut ihmiselle suun tai kuka tekee nytkän tai kuulon, näkevän tai sokean? Enkö minä, Herra? Mene siis nyt, minä olen sinun suusi apuna ja opetan sinulle, mitä sinun on puhuttava. Jos minä sanon jumalattomalle, jumalaton, sinun on kuolemalla kuoltava. Mutta sinä et puhu varoittaaksesi jumalatonta hänen tiensä.
tiestänsä. Niin se jumalaton kuolee synnissänsä, mutta hänen verensä minä vaadin sinun kädestäsi. Mutta jos sinä varoitat jumalatonta hänen tiestänsä, että hän kääntyisi